Väkevät. Onko tuo huulikiiltoa? Kirsikan maku. Haluaisitko maistaa? Mikä sinun on? Mutta pupsukkani. C-molli, hei, C-mollista. Arvoisa yleisö. Tahdon omistaa tämän laulun prinsessa Fionalle ja prinssis Rekille. Fiona prinsessani, soisitko minulle tämän tanssin? Mihin häivyit könsi paikka, minne kulki ties? Muskeleitten Herkules, tuo aito miesten myös. Valkealla Ethän sinä tanssi? Fiona rakkaani, minä jos kuka tiedän, että rakkaus on yllätyksiä täynnä. keskiyö, kun unta en saa, aina haaveet paljastaa. Lähtee! Mä miehen tahdon. Okei, pakkelsi. Mennään kepuihin kuokkimaan. Tätä muuten! Suojautukaa! Ei, karamellinappia! All right! Salaisimmat haaveet mua öisin kuljettaa. Nyt Sannu! Nyt! Tuo toiveiden voi aina melkein saavuttaa. Ratatankikseen! Se Ilman lailla hän ottaa sydämeen. Ole hyvä, Mongo! Mies tuo lankeemaan minut saadaan. Hyvä! Kiskoa! Äätäkää! Varo! Shrek! Näyttäkää vaahtoa! Ja missä vuoret taivaaseen kohoaa, mä tahdon sitä kiistää en. Hyväilee hän mua katsellaan, vain vannoiseen. Hei! Jos on myrskyn täntä upoamaan, mutta mies kuin tuli suoristamaan. Tulkaa! Mä miehen tahdon, mä tahdon oikeastaan. Asi! Ne harhaa liian. Mun kanssa taitava niin vähän, assullaan kauan mut vie. Kisu! Mene, mene! Pelästä naisesi! Mene! On aika maksaa velkani. Voimakas, nopea, uhmakas, se tekee vaikutuksen. Mä miehen tahdon. Seis! Hei, Jannu! Näpit irti vaimostani!